raskassa rikoksia. Niin kuin on ne pakolaisiin kohdistuva vaino tai viha lietso. Liian paljon sellaisia tapahtuu. Kaikki tulijatkaan eivät ole hyvin aikoja. Joillakin on terrorismin taustaa ja jotkut ovat muuta pahaa. Muutaman harvat taustat ja teot luovat aiheetonta epäluuloa kaikkia maailmaa kohtaan. Vuodenvaihtuminen piti poliisin kiireisenä eri puolilla Suomea. Perinteiseen tapaan kuulinointi ja häiriköinti, rattijuopumukset ja vahingot, jotka yhdistävät poliisia, mutta suuria vahinkoja tai vakavia loukkaantumisia ei ole tullut. Vakavi tilanne syntyi Lahdessa, kun ilmeisesti hätään raketti maahuttiin kerrostaloasemalle. Tällaista oli keskiyöllä Helsingin seuraavaksi.